Toiminnan tammikuu jatkuu Videospace-kanavalla tämmöisellä elokuvatrilogialla ja sen remakeillä kuin Walking Tall, eli Suomessa nimellä Lahjomaton sheriffi sitten jo. Eli me siirrymme ajassa vähän taaksepäin, me siirrymme ajassa 70-luvulle. Ja tässä on mulla tämmönen saksalainen Walking Tall Die Trilogie, tai sitten Der Grosse aus dem Dunkeln 1-3 paketti, jonka tilasin Saksan Amazonilta sitten. Ja nyt me Apassin kanssa katsottiin nämä kaikki sitten ja aloitetaan sitten käsittelemään tätä sarjaa sitten ihan täältä alusta, eli Walking Tall. Joo, vuonna 73 tosiaan ohjaajana oli semmoinen Phil Carlson. Mä kattelin näitä 40, 50, 60 ja 70-luvulla tehnyt vitusti tavaraa, eli kyseessä on niin kuin kovan vanhan luokan ohjaaja. Joo. Mitään merkittävää mä en sieltä löytänyt, mutta kuitenkin. Joo. Mutta niin, joo. Mutta sitten taas niin kuin Joe Don Baker näyttelee tässä. Ja Joe Don Bakeri varmaan on monelle tuttu. Vähän semmoinen kasvo, että siis semmoinen, mikä kaikki varmaan tunnistaa, mutta niin kuin, nimi ei sano mitään. Mutta siis tämä jätkä muun muassa on yksi toinen niistä henkilöistä maailmassa, jotka on James Bond-sarjassa näytellyt kahta eri hahmoa itse asiassa kolmessa eri elokuvassa, mutta kahta eri hahmoa. Nimeä kommenteissa, kuka se toinen on. Mutta tässä, siis tämä jätkä näytteli siis tuossa Vaaran vyöhykkeellä, eli Living Daylights, jossa näytteli sitä pahista, ja sitten tuossa GoldenEyessa ja Tomorrow Never Diesissa näytteli. Niin, ja sitten mullehän on aina Cape Fearin remakeista. isossa roolissa. Kyllä. Eli siis näyttelijä, joka on tehnyt ihan helvetisti. Mä väittäisin, no tää ei ole mikään tieto, mutta tää on mun väite. Mä väittäisin, että tää on semmonen leffa, mikä nosti sen niin kuin sellainen maailman maineeseen. Tää oli hirveä iso hitti. Semmoinen ehkä hitti, mistä nykyään ei kauheasti niin sellainen puhuta eikä muisteta. Joo, ja se tuli näillekin yllätyksenä, jotka teki tämän elokuvan. Niin, siis leffahan kertoo siis Buford Pusser-nimisestä äijästä, joka tulee takaisin kotikonnuille ja huomatakseen, että siellä on laiton pontikka, uhkapelit ja prostituutio ottanut vallan pikkukylässä. Ja sehän täytyy jumalauta loppuun ja hän sitten menee tekemään stopin niille. Mutta turpaan tulee ja sen jälkeen hän rakentaa itsellensä semmoisen pesäpallomailla ja menee uudestaan antaa. Ja sen jälkeen hänestä tulee kylän suosikki ja hän sitten hakee myöskin seriffin virkaa sitten. Ja hänestä tulee myöskin kylän seriffi sitten. Ja tässä vaiheessa on varmaan syytä huomauttaa, että tämähän perustuu jossain määrin tosi tapahtumaan. Eli tämmöinen äijä kuin Buford T. Pusher on oikeasti ollut olemassa ja siitä tuli oikeasti kylän seriffi, kun se hakkasi ne jokut assholit siellä. Joo, siellä oli kusipäitä kyllä täysin. Ja täysin korruptoituneet kytät ja pormestarit ja tuomarit ja koko oikeuslaitos. Ja sitten tämä tosiaan Buford T. Pusser alkaa puhdistamaan tätä kaupunkia kaikesta näistä hänen mielestään ihmisistä, jotka eivät noudata lakia ja myös tekee yhteistyötä mustan jätkän kanssa ja ottaa varaseriffiksi sitä, mä en muista hahmon nimeä, mutta tätä mustaa jätkää näyttelee semmonen jätkä kuin Felton Perry ja muistetaan Robocop. Robocopissa yhtenä sinä, mikä se OCP-ryhmän tyyppinä. Niin, OCP-firman yhtenä näistä tyypeistä muistetaan. Tai yhdessä ne sitten, se on se vanhakin se apulaisseriffi sitten niiden tiimissä ja ne yhdessä sitten niin kun alkaa siellä sitten kaupungissa selvittelee. Ja pääasiassa se on just tätä Moonshine-porukkaa. Joo. Moonshine piirtuu hommaa, niin kuin, mitä selvittelee tällä. Että. No, siis leffan periaatteessa sitä, että Bufordin menee pistää kapakan paskaksi, sitten se kapakan porukka pistää Bufordin paskaksi, sitten Bufordin kerran taas voimia pistää kapakan paskaksi, sitten taas, eli sen ainakin 3-4 kertaa mennään tolleen. Joo, tämmöinen koston kierre kyllä tässä on tällä. Ja Buford T. Pusherissahan on se erikoispiirre, että se tosiaan käyttää tätä itse tekemäänsä pesäpallomailaa. Se on sen tämmöinen tavaramerkki. Niin, tavaramerkki ja myöskin se, että oikeassa elämässäkään se ilmeisesti ei tykännyt aseita käyttää. Joku lieva pasifisti hän oli, vaikka hän oli etelävaltioiden mies. Kyllä hän ammuskelle tykkäsi harrastaa, mutta hän niin kuin silleen tykännyt käyttää väkivaltaa sitä asetta. Että.
siitä ehkä päästään tämän elokuvan kiinnostavampaan osioon, eli siis nimenomaan Jordan Baker ja sitten näihin niin kuin nyrkkitappelupainotteisiin toimintakohtaukseen. Ne on tosi hyvin tehty ja myös Jean LeBell oli tässä, stunttimiehen oli tässä, eli se jätkä, mies on kuristanut siikali kirjaimellisesti paskat housuun. niin. Eli siis tässä oli ihan ensiluokkaista nämä nyrkkitappelut, kyllä näitä on paljon tässä. Ja se ei ole mitenkään semmoista liitelynyrkkeilyä tai semmoista yli koreografioitua, vaan tämä on semmoista vanhan liiton kunnon turpaan vetämistä. Nyrkillä hakkaamista ja myöskin se, että vaikka tämä nyt ei sinänsä ole väkivalta-elokuva, siis kamalan väkivaltainen, näin, mutta kun lyödään, niin sitten se on niinku naamat on veressä ja siis vaatteet on tosi verisinä tällä, että niin kun, sen kyllä huomaa, että tässä on pietillä tehty kyllä nämä niin tappelukohtaukset. Mitä toi kyllä Don Baker sopii niin hyvin tuohon pusserin roolin kuin vaan voi olla, että se on ihan vitun hyvä tässä, koska Baker on, jos tiedän, niin se on ihan helvetin iso äijä. Siis se on niinku, eikä hän ole siis mikään muskelimies, vaan hän on niinku pitkä, karski äijä. Et sen olemus on niinku semmoinen nallekarhumainen, mutta samalla vähän pelottava tosiaan sen kokonsa puolesta. Joo. Ja kun miehessä on karismaa enemmän kuin saatana pikkukylässä, niin voit kuvitella, leffa on oikeasti ihan mieletön. Joo, siis silloin, että niinku ei oikein ehkä tulisi mieleen, että kuka sen ajan toinen näyttelijä olisi voinut olla tässä. Paul Svensson. No sitten tulee Paul Svensson ja päästään siihen ihan justiin, mutta tämä ehkä justiin voisi sanoa, että tämä tuli hyvään aikaan. Niinku. Eli 72 oli tullut, muistaakseni Dirty Harry, ja tämä vähän vie niinku se Dirty Harry-ajattelutavan niinku, vähän niin kuin maaseudella ja niinku vähän ehkä tiedätkö, oikeistolaiseen suuntaan, mutta ehkä enemmän tuo vähän niin kuin yhdistelmän lännen elokuvaa ja sitten tämmöistä vanhan ajan veijarin se tuo maalaisjärjen niin kuin vääryyden poistamiseksi niin sanotusti. Että vittu, jollei näitä tapeta, niin sitten ainakin annetaan kunnolla turpaa. Ja siis se mikä on se periaate tämän Buford T. Pusherin, että I thought you was walking tall, eli kävelee niinku rehdisti, suoraselkäisyys on sen niinku semmoinen. Periaatteen mies. Ja sittenhän tuli sitten Death Wish tuli vähän tämän jälkeen. Vuoden taisi olla. Niin 74 joo. Ja siis niinku Death Wishissä niinku viedään sitten tää tämmönen vähän niinku vigilanteismi. Niin, se on ehkä enemmän pidemmälle viety, mutta kyllä tavallaan voi sanoa, että tämä on vähän niin kuin se on Dirty Harry ja Death Wishin välimaastossa. Se on kylässä. Niin. Ja siis tämä on oikeasti tosi minimalistinen elokuva. Tässä ei näy mitään isoja rakennelmia tai mitään. Tässä ollaan oikeasti luonnon keskellä, pikkutalojen välissä pyöritään ja sitten ongelmatkin on niin kuin minimalistisia niin sanotusti, että se on niin kuin pienen kylän keskellä. Siellä sattuu olemaan se yksi saatana rupposakki, joka pitää helvetisti terrorisoitumasta pikkukylää ja se piti saada kuriin. Eli siinä se juoni on. Joo. Ja sitä on muuten hyvä, että jos tämä nykyään tehtäisiin, niin se olisi, mä voisin kuvitella kuin Netflix TV-sarja tästä. Se on 12 jaksoa, tällainen tunnin jakso. Ja siis siinä olisi ihan helvetisti sitä elämää. Tässä ei juuri mitään. Se käy kotona pussaamassa lapsia ja vaimoja. Ei muuta kuin painetaan tällä. Joo, ja se ei perhettä kauheasti ajattele, kun se lähtee asioita tekemään. Joo, ja siis tämmöisellä rämäpäisyydellä ja siis periaatteella Walking Tall-ajatuksella se niinku pistää perheensä ihan suoraan vaaraan kyllä tässä. Ja siis niinku sekin, että niinku, nykyään jos tämä niin se olisi tämmöinen perhemies, joka ajattelee, rakastaa lapsia tällä, mutta tämä mies olisi nykyään niin kuin, todellakin niin kuin tämmöinen kanseloitu toksisen maskuliinisuuden johdosta ihan varmasti kyllä. No onko sä nähnyt tämän sarjan Banshee? Joo. No ei se nyt kauan sieltä. Ei se niin. Mutta siinä vaan on siis se on rikollinen, joka tulee pikkukylään, mutta tämä on niinku rehti. Mutta toisaalta Bansheestakin on vähän aikaa. Joo. Tässä oli tosiaan tämä ihan hieno tämmöinen digibuukki, tämä Sakemanni julkaisu. On hieno paketti kyllä. Tässä oli hyvä kuvanlaatu, mutta se mikä piti sanoa, että siis huono puoli tässä, että siis ei ole englanninkielistä tekstiä. Jos mulla on nykyään ihan siis helvetin tärkeää, että ainakin enkkutekstit tai melkein, siis mä nykyään kattelin leffat jopa suomi-versiotkin sillä, että siinä on enkkutekstit. Mä en tiedä miksi. Joo, mutta siis se on niin kuin pitkästä aikaa oli tämmöinen
Joo. uusi levy, mikä hommasin, missä ei ollut edes enkkutekstejä. No en sentään, enkkupuhe oli kyllä kuitenkin. Joo. Sitten tässä on tämmöinen bookletti, joka on vähän väärällä kielellä, mitä mä en osaa, eli saksaksi kyllä jo. Joo. Mutta joo, hei, Walking Tall, niin mun mielestä oli kiva nähdä. Tää oli mulle eka kerta, sullekin vissiin. Oli joo. Kyllä se Joo. rockin versio on nähty aikaisemmin. Joo. Mulle, että... Mutta tosi kiva nähdä ja tämmönen niinku semiklassikko ja vähän niinku, nyt tietää vähän mistä puhutaan ja varsinkin jos joku kysyy jotain Jordan Bakerista, niin tähän voi aina viitata. Kyllä mä annan 3,5 tähteä tälle leffalle kyllä. Mä annan kyllä 4, koska, koska tekis mieli katsoa nyt taas joku toinen 70-luvun perustuva rikoselokuva. Että No kuule, siellä on paljon mistä valita. Mä tiedän, niitä on ihan vitusti. Sitten hei, tuli 2 vuotta myöhemmin Walking Tall, koska oli niin iso menestys, niin oli pakko sitten tehdä kakkososa, vaikka Jordan Baker ei halunnutkaan tulla enää siihen jostain syystä, mitä me ei tiedetä. Mutta siihen otettiin sitten Ruotsin oma poika Bo Svensson, eli ennen Dolph Lundgrenia tuli Ruotsin vastaus toimintaelokuvaan oli Bo Svensson. Kyllä. Ja Se on kans vittu jättiläinen. Joo. Ja siis tää mies on se on vaikka missä leffoissa ollut, mukaan lukien Inglourious Basterds. Niin se alkuperäinen. Alkuperäinen ja sitten remakeissa myöskin. joo, ne jotka ei tiedä, niin siinä on tosi pieni rooli remakeissa, eli Quentin Tarantinon From Dusk Till Dawn, kun vaan Inglourious Basterds, niin se oli se yksi niistä äijistä, mikä on siinä elokuvassa, mitä nämä kattelee nämä natsit siellä elokuvateatterissa. Siinä on ehkä pari repliikkiä siinä, mutta kuitenkin. Bo Svensson on elävä legenda, ollut vaikka missä, ja ymmärtääkseni vieläkin tekee leffoja, ja on ihan hyvässä kunnossa kyllä. Itse asiassa siltä on tänä vuonna tulossa joku. Joo. Mutta tämä leffa jatkuu about suoraan siitä, mihin tämä ensimmäinen Noin jäi. viikko ehkä. Niin. Eli tämä on sairaalassa tämä Buffertin Busser ja on tapahtunut traagisia juttuja, mitä emme spoilaa ensimmäisessä kohdassa, ensimmäisessä leffassa. Ja nyt sitten kun se vapautuu sieltä vankilasta, sitten hän on päättänyt... Ei vankilasta kuin sairaalasta. Tietysti, joo, sairaalasta. Niin hän on päättänyt sitten, että hän ottaa nyt, tiedätkö, niin selville, että ketkä olivat tämän draaman takana sitten ensimmäisestä osasta. Ja sen hän tekee sitten apulaisseriffin ja 2 apulaisseriffin avulla. Joo, ja sitten jäljet johtaa pontikkatehtaisiin metsiin ja sitten samalla kaupunkiin, missä on huomattu, että semmoinen rikollisjärjestö pyörii siellä ja pyörittää tätä touhua, niin niiden perään lähdetään sitten. Joo, kyllä. Ja siis tässä vähän niin kuin kuvioita laajennetaan sillä lailla, että tässä on niin kuin tommonen ammattirikollisuus on enemmän tekemisessä ja rikollisuus, joka ulottuu sitten niin kuin kaupungin taloon asti ja tällään kaikkea. Ja ne palkkaa semmoinen palkkamurhaaja, joka ajelee urheiluautolla. Jota muuten näytteli semmoinen äijä kuin Richard Jekyll, joka on paljon ollut kanssa 70-luvulla ja 80-luvulla leffoissa. Kans niinku naama, jonka sä tunnistat, mutta niinku nimi ei välttämättä aina tule mieleen. Samalla vähän kuvataan sitä, että tämä rikollisjärjestö sitten on palkannut mustat kaverit sinne metsään polttaan heidän puolesta sitä laitonta pontikkaa. Joo, tässä on vähän tämmöistä blaxploitaatio-aineksia tässä ainakin alkupuolella. Ja tässähän myös näytteli se äijä tuosta Last Action Hero, mikä on se toi Schwarzeneggerin poliisipäällikkö siinä. Joo, se on semmoinen känninen kaveri, joka pistää kapakkaa ja autoa paskaksi siellä alussa itse asiassa. Joo. Sitten toinen äijä, joka ei tullut mukaan ykkösestä, niin oli tämä Felton Perry, joka siis muistatte näytteli sitä mustaa apulaisseriffiä, niin sen korvaa sitten toinen äijä, eli Robert Dubois, siis toi, ja niin kuin mikä yhteensattuma, eli siis tämä oli Robocopin poliisipäällikkö. Kyllä. niin, nyt sitten... 10 vuotta myöhemmin. Siis 2 mustaa dude, jotka näyttelee Robocop-elokuvissa OCP:tä ja sitten näyttelee poliisipäällikköä. Ne niin kuin esittää samaa hahmoa sitten niin kuin periaatteessa tässä, että niin kuin uskomaton yhteensattuma, mutta näin siinä vaan kävi sitten ja näin. Mutta niin okei, siis tää on vähän sillä lailla no, ei mulla ole mitään valittamista niin kuin Bo Svenssonista. Bo Svensson on kova jätkä ja siinä on myös samanlaista karismaa kuin Jordan Bakerilla, mutta tämä jotenkin hirveästi niin kuin tuntuu tylsemmältä elokuvalta. Joo, siis musta tuntuu, että tästä oli karsittu tämä nyrkkipuoli ja korvattu sitten autolla takaa-ajoja tai eri ajoneuvolla takaa-ajetaan. Että vähän niin kuin siihen ja sitten sehän, että sitä pesaria käytännössä ei käytetty ollenkaan. Niin kyllä se ampui kaikki tässä
Joo, ja sitten kun tässä niinku periaatteessa niinku, No kun tätähän aletaan, siis yritetään salamurhatakin moneen kertaan tässä. Niin tää on enemmän tämmönen tavallinen kyttäelokuva. Etsivä selvittää elokuva. Kun siinä missä tää ykkönen on nimenomaan tää hahmotutkielma tästä niin kun, miehestä, joka on suora selkänä ja siitä tulee sheriffi ja sitten voittaa niin kun kaikkien luottamuksen puolelle, vaikka niin kun mahdollisuudet on häntä vastaan, mutta tässä se on jo kyttä ja sillä on jo kaikki luottamus. Ja nyt sitten niin kun alkaa niin tämä juonipeli, tiiäksä, että niin kun kaupungin talossa on joku, niitä pitää selvittää, että okei, tämä muija tulee sinne, se yrittää kusettaa sitä ja yrittää viedä sitä salamurhattavaksi ja tällä. Tämä on tosi perinteinen elokuva tällä. Joo, ja siis se niinku, kun mä vähän niin kuin pelkäsinkin, että kun alkoi alusta asti näyttää siltä, että nyt on vähän isommat mittakaavat. No, isompi budjetti on ollut taatusti, että kun eka osa oli niin... Niin tai vai oliko, koska niin kun, siis, tuntuu, että niin sitä on tehty vähän niin sen takia, että meidän pitää tehdä jatkoa, että me saadaan rahasta. Siis en osaa sanoa, oliko, en mä tiedä. No siis niin jos me jatkoa puhutaan, niin tosiaan tässä on tullut 3. osa ja 81 vuonna tuli myöskin TV-sarja, Walking Tall, missä sitten Paul Svensson oli. Ja niitä oli muistaakseni 6 vai 7 jaksonen minisarjahan siitä oli kysymys. Mutta niin kuin sanoit, niin tosiaan joo, se ehkä puoltaa sitä, kun sä sanoit sitäkin jo, että siis tässä on enemmän taka-ajoja. Niin onhan tässä hienoja stuntteja. Ei siitä se jää kiinni. Niin. Että niin kuin, hienoja stuntteja kaikki, mutta kaikki on vähän sellainen niin kuin tavanomaisempaa. Ja ja sitten se on aika peruskyttäleffahan oli kysymyksiä, kun ottaa huomioon 70-luvulla, miten hardcore kyttäleffoja tehtiin, niin kyllä se nyt aika lailla jää niille todella pahasti jalkoihin. Joo. Ei se nyt paska varsinaisesti ollut, mutta niin kuin, siis on niin kuin vähän turha jatko-osa mun niin suoraan sanottuna kyllä. Eräs toinen oppitieto, niin Pusher, siis Buford Pusher, niin kuoli pari viikkoa ennen tämän leffan kuvauksia. Niin, eli siis se oikein elämä. Oikea tyyppi, kehen tämä perustuu, niin ja mun auto-onnettomuudessa kuoli. Nämä ei taida nämä jatko-osat enää perustua kyllä tähän niin oikein elämän tapahtumiin, mutta hyvä pointti kuitenkin. Että niin, sanoitko sä, että sen piti näytellä? Siis tässä kakkosessa piti näytellä, joo. Mielenkiintoista olisi tapahtunut, jos se olisi oikeasti puhua. Niin, ja olisi, kato, kun se ykkösessä ilmeisesti pienessä cameossa, mutta mä en tiedä minkä näköinen se on, niin oli vähän paha sanoa, niin olisi ollut tässä sitten kakkosessa, olisi ollut hyvä nähdä, minkä näköinen herrasmies on kyseessä. Joo. Ennen arvoisanaa, niin hei, semmoinen ilmoitusluotuinen asia, että multa puuttuu VHS-nä Vestron Video International nämä Walking Tall, Lahjontaan Seriffi 1 ja 2. Eli jos ne löytyy, 2 ja 3, että jos sulta löytyy Suomi VHS-kasetit, niin pistähän ilmoitusta, niin mä voin ehkä ostaa ne sulta, hierotaan kauppoja. Tää muuten by the way unohtui mainita, tää on leikattu. Tää on ollut vaikka kuinka monta vuotta mun hyllyssä. Mä en ole kattonut tätä koskaan, koska en mä... Onko sulla tietoa paljon? Ei ole tietoa, mutta sen mä tiedän, on leikattu kyllä, mutta niin, täytyy ehkä jossain vaiheessa tarkastaa. Ainoa mitä leikkausta, mitä mä löysin, oli britti ja se oli joku 29 sekuntia. Se voi olla jotain sen tyylistä sitten kyllä jo. Mut hei, mä annan 2, mä annan 3 tähteä. Mä annoin 4, niin mä annan tälle 3. Joo, koska sen verran jäätiin, todella pahasti jäätiin ykköstä. Ja sekin ehkä mun 3 tähteä on aika se vähän alakantti 3, siis niin kuin heikko 3 tähteä kyllä. Niin mut siis tiedätkö sä, mä viihdyn kuitenkin, ei mulla ollut niinku mitään ongelmia tässä ja sitten kaikki vittu kun noissa on kummassakin, niin jos mulla olisi sanottu, että nämä on 4K, niin mä olisin, että okei, ei mitään. Mutta se, että nämä oli Blu-rayta, niin tämä oli niinku todella hyvänlaatuinen. Siinä on ihan passelipaketti. Sitten katsottiin Walking Tall osa 3, ja sehän on vuolta 77. Ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Jack Starrett. Joo, ja jolle te, sanotaan näin, että pärästä värkki voi sanoa jotain, että jos vähänkin tykkää näistä Rambo-elokuvista, niin Rambo 1:ssä hän on se jätkä, joka tippuu sieltä helikopterista, kun Rambo vähän horjuttaa sitä kivellä. Joo, eli se on tämän elokuvan ohjelma. Ja täytyy kyllä sanoa, siis Jack Starretthan on kyllä tehnyt paljon leffoja kyllä tämänkin lisäksi. Että muun muassa aika monta prätkää-elokuvaa. Että Joo, ja ymmärtääkseni hän on ex-prätkäkundikin myös sitten. Mutta asiaan, eli Walking Tall osa 3, että tää sijoittuu vähän niin kuin vuosi sen jälkeen, kun on nämä 1 ja 2 tapahtunut. Ja
No siinä se murehtii menneisyyttä ja sitten kaupunki on vähän niin kuin puhdistunut, tai siis viimeisiä niitä pontikan keittäjiä puhdistetaan kaupungissa ja samalla sitten aletaan vähän niin kuin kyseenalaistaan, että tarvitaanko me enää tätä Buford Busseria sheriffiksi, että pitäisikö sheriffin vaihtua välillä ja sitten samalla kuvataan sitten, että mitä siellä kaupungissa nämä mafiosit, jotka on katkerina tällä Busseria kohtaan niin, että mitä ne siellä sitten keplottelee häntä vastaan. Joo, siis siinä about onkin tää juoni. Niin siis tää on elokuva, mikä kestää melkein 2 tuntia. Tässä ei oikeasti tapahtunut yhtään mitään. Tää oli niinku, vähän niinku tämmöistä niinku menneen muistelua ja siis niinku, turhan draamakaaren rakentamista. Niin, että niinku, kun tässä on semmonen, että Bufordille rupeaa rahat loppumaan ja rakennetaan draamaa siitä. Niin, ja siis niinku, tuntuu, että niinku, ei tässä niinku, ei ole, niinku puolen tunnin kohdalla oltiin sitä, okei, mitä tässä niinku edes tapahtuu, että mistä tää niinku meinaa kertoa tää elokuva. Tässä on esitelty kaikenlaisia erilaisia hahmoja, mikään ei oikein niinku tunnu menevän yhtään mihinkään. Ja nämä mafiosat justiin keskustelevat, että joo, me tarvitaan Buford Busseri pitää saada vittuun, että me saadaan niinku jalansia takaisin sinne ja näin. Ja sitten ne niinku punoo juonia ja tällä ja sitten Buford Busserikin, se alussa niinku sanoi, että joo, se pitää se, mikä John, ei kun Michael oli joku, ja mä en edes muista, mikä tämä Michael, sen pahiksen nimi on, mutta nää ei ikinä edes kohtaan nää tässä elokuvassa, että niinku, mä en oikein niinku ymmärrä edes, että miksi tää edes on tehty tää elokuva. Niin ja sitten miksi tää meni taas pyörimään sen yhden huoratalon ympärillä, niin kuin minkä se yrittää saada niin kuin alas. Koska mä ymmärsin, että se koko sakki, joka siellä kylässä toimi, niin saatiin puhdistettua 2. ja annettiin ymmärtää, että tässä nyt mentäisiin niinku näiden isojen kihojen kimppuun. Että mä niinku luulin, että se jatkuisi suoraan tuosta niin, 2. Vois kuvitella kyllä, mutta se oli ihan hyvä pointti, minkä sä tuossa leffan aikana selitit sen, että onko tässä vähän niinku valmisteltu sitä TV-sarjaa, kun tästähän tuli sitten TV-sarja. Joo, 1 kausi siitä tuli. Niin, että niinku, ja siinä on Bo Svensson ja tällä. Niin onko tässä vähän valmisteltu siis semmoista vähän niinku seesteisempää tahtia sitten tällainen, että niinku katsotaan miten tää menee, jos tää menee hyvin, niin sitten tehdään vielä sitä se TV-sarja sitten jatko-osaksi, mutta niinku ei tää nyt ainakaan viihdyttänyt, kiistat oli näistä heikoin. Ihan ylivoimaisesti ja sitten tämmöisiä niinku tosi turhia kohtauksia perään niinku toimintaakin ruvettiin väkisin rakentamaan silleen, että killit käy varastaan autoja ja lähtee sitten ihan hirveällä höykillä perään, että siitä niinku rakennettiin toimintaa. Joo, siis niinku elokuvan niinku ainoa taka-ajo käytännössä on tää, että niinku juopot alaikäiset lapsirattijuopot kaahaa sen pöllisen auton. Niinku, joo, ja sitten entiset roistot, kun hän menettää sen sheriffin tittelinsä, niin entiset roistot käy niinku hänen kimppuun, koska hänellä ei ole enää sitä sheriffin titteliä, niin ne niinku ajattelee, että käydään vähän muljottamassa. Tavallaan tuossa olisi ollut ihan mielenkiintoinen näkökulma, että okei, sheriffis oli vitun kova, sitten se menettää tittelinsä ja sitten kaikki yrittää niinku, kostaa sen, mutta ei sitten tehdä mitään kiinnostavaa. Ja sekin vähän niinku huomasin siinä, että niinku tämä ilmeisesti yrittää vähän niinku unohtaa sen 2 kokonaan, koska niinku se alkoi sillä, että se muistelee sitä 1 loppua, mikä on niinku kuvattu uudestaan tätä varten. Ja sitten niinku pelkästään sitä 1 tapahtumista keskustellaan oikeastaan tässä koko tämä leffa ja näin. Ja sitten jotenkin kummallisesti tämä vähän niinku leffan sisällä niinku rönsyilee siihen, että tämä menee katsomaan elokuviin. Buford Busser menee katsomaan elokuviin, hänestä itsestä tehtyä elokuvaa. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen 4. seinän rikkova tapaus, koska siis niin kuin, kyllä Buford Busseri oli oikea henkilö ja hänestä tehtiin elokuva, mutta siis mä niin kuin ymmärtäisin näitä, että tämä niinku elokuva niinku ei olisi tietoinen siitä, että niinku, tämä on niinku itse se sarja, niinku, mistä tämä kertoo. Kyllä. Ja se olisi ollut kyllä tosi hauska, mitä siinä puhuttiin teillä, kun se menee katsomaan sitä elokuvaa. Niin siinä olisi näytetty pätkiä siitä 1, mitä toi Joe Don Baker näyttelee Buford Busser. Se olisi ollut minusta aika nokkelaa kyllä. Joo, se olisi ollut hauska. Mutta ei siinä näytetä, mitä se kattelee siellä kyllä. Ihan siis ehdoton niinku miinus, kaikista suurin miinus on tämän elokuvan pituus.
Siis tää kestää melkein 2 tuntia. Siis, oliko se niinku tunti 53, tunti 54 tai tällaista? Mä en muista tarkalleen mitä se kesti, mutta mä sen muistan, että se oli liikaa. Siis me katsottiin niinku 40 minuutin kohdalla taisi olla se, kun ne killit varasti sun auto. Ja siis sinnekin oli vielä vähän auki, että okei, mistä tää edes kertoo? Mistä tää sun mielestä kertoo tää elokuva? Ei mun mielestä mistään. Siis ei se ainakaan kostosta kerro, minkä sen olisi pitänyt kertoa, koska sen kosto jäi kesken. Joo, ja tuntuu, että tässä on niinku monta erilaista. Vähän niin kuin TV-sarjan aihio on pistetty niinku, samaa. Ja sit pistetään vaan yhteen pakettiin, niin kai ne joku niistä niinku on sellainen. Kyseessä on oikeasti ihan saatanan mielenkiintoinen hahmo, mistä niinku me emme eurooppalaiset tiedetä niinku käytännössä mitään. Että tämä olisi niinku ansainnut ihan oikeasti helvetin hyvän lopun, koska tämä jätkä on mielenkiintoinen. Tämä on ihan omanlaisensa tapaus ja olisi nyt tehnyt kunnialla sen loppuun. Ja jos niin kuin sanoin sulle, että tämä tyyppi ansaitsisi niin kuin modernin käsittelyn, että tehtäisiin niin kuin uskottavasti nykyään, että niin kuin saataisiin uskottava ajankuvaus, niin olisi kiva tietää. Olisi kiva nähdä, mitä tästä saataisiin aikaiseksi. Eli tosiaan mies, joka otti vähän niin kuin lain ominsa käsiin ja sitten hänestä tuli seriffi. Ja sitten myöhemmin, kun se oli lopettanut seriffihommat ja taisteli paljon näitä pirtudiilereitä ja pirtumafia, vai mikä se oli sanottu? Se Dixie mafia, eli etelävaltiolaisjunttimafia. Ja sitten kuoli sitten auto-onnettomuudessa kaikki näiden seikkailujen jälkeen. 2 tuntia sen jälkeen, kun hän oli kakkoseen oli tehnyt leffasopimuksen. Niin. Se olisi ollut kyllä mielenkiintoista nähdä. Ja siis tämä, vähän spoileri nyt, alert. Siis tämä 3. elokuva loppuu siihen, että Buford T. Pusher tosiaan kuolee auto-onnettomuudessa. Ja se vähän typerästi jää vielä sillä, että edessä kohtauksen näytetäänkö se mafiabossi, että vittu, lähettäkää sinne se meidän vakkari hitmani, että nyt mennään suolaan se lopullisesti. Ja sitten se yhtäkkiä se rengas puhkee ja sitten se vaan kuolee. Okei, tässä niin kuvitella Dirty Harry 6 tuli sitten. Clint Eastwood ajelee autolla. Kuolee satana koronaan kesken matkan. No tämä tietysti perustuu tosi tapahtumiin, mutta niinku, vähän niinku siis tosi downbeat niinku viimeinen osa. Oli se kyllä joo, ja se pituus oli. Olisi niitä niinku, mä en ymmärrä niinku siis ei ne lopputekstit, mutta siis kohtauksia kohtauksen perään, niin kuin millä ei ole mitään väliä mihinkään suuntaan. Ja ne oli niin pitkiteltyjä ne keskustelut, että... Just näin. Mä annan tänne, siis mä nyt kuitenkin, tässä oli kuitenkin Bo Svensson. Joo, se on ja se on vitu iso äijä. Se on vitu iso äijä ja tässä oli pari ehkä ihan hyvää tappelua kohta, mutta niin kuin ne oli lyhyitä kanssa. Mä annan armosta 1,5 tähteä. No mä annan 2 tähteä, mä oon vielä armollisempi, koska tää on kuitenkin trilogia ja tää on oikeasti tää jätkän tarina on ihan mieletön, että olisi kyllä ollut... Mutta ehkä mä oon ihan samaa mieltä tosta, mutta mä ehkä investoin ne mun tähteeni sitten tähän ensimmäiseen toiseen. Siis kyllä siis niinku jää ihan selvästi, että kyllä niinku 2 tähteä on tälle maksimi, mitä tällä oikein voi antaa. Mutta siis kuvanlaatu oli taas kerran hyvä ja sun veljeskin kävi vielä kysymään. Sanoi, että onpas muuten hyvän näköinen kuva tässä. Niin, sattumalta tuli poikkeen. Joo, mutta niinku, siis kyllä. Eli kaikki kehu kuvanlaatu, että siinä on niinku, kyllä niinku, ihan ostamisen arvoinen boksi, eikä tää mun mielestä kauhean kallis ollut. Toi on kyllä väkevä boksi. Ainoa miinus tässä boksissa on se, että ei ole enkkutekstejä. Kyllä, mutta siinä oli meidän Walking Tall juttu tosiaan 70-luvulta, mutta sitten tietysti katselimme Dwayne Johnson remakein, eli Walking Tall vuodelta 2004. 2004, kyllä. Ja sen oli ohjannut semmonen sälli kuin Kevin Braid, joka on... Siis mä kattelin, että se oli tehnyt käytännössä 2000-luvun kaikissa merkittävimmissä niin kuin TV-sarjoissa oli ainakin 1-2 jaksoa tehnyt. Kaikki saatanan Veronikan päiväkirjat ja kaikki nämä teinihässäkät. En mä katsellut, että sillä mitään sen kummempaa leffaa ollut, mutta TV-ohjaajana erittäin tuttu. Okei. Joo, ei sano mulle mitään. Ja, tässä siis The Rockin lisäksi tässä näyttelee sitten itse Johnny Knoxville, joka oli itse asiassa
taitaa olla Johnny Knoxvillen ensimmäisiä semmoisia, jos ei ensimmäinen, niin ensimmäisiä semmoinen iso niin kuin filmirooli. Ja siis semmoinen rooli, missä se näyttelee tavallista ihmistä, eikä mitään jotain, vittu alien tai jotain. Niin, siis Men in Black 2, jossa hän oli tietysti. Että. Joo, mutta ja sitten juonihan tässä on kohtalaisen, niin kun menee samanlaisia uria, joskin tämä on muuta. Hahmon nimi oli Chris Vaughniksi. Joo. Chris Vaughn, joo. Chris Vaughn muutettu hahmon nimi, mutta siinä lopussa sanottiin, että perustuu Buford Busseriin. In memory, joo. Eli Chris Vaughn saapuu tänne pieneen kaupunkiin tällä. Tulee armeijasta. Joo, on ollut ilmeisesti sodassa sitten ja tulee kaupunkiin ja huomaa, että vanhat työpaikat on kiinni ja sitten meno on vähän muuttunut, että siellä diilataan kamaa. Joo, ja kasino ympärillä kaikki tapahtuu. Joo, sitten se menee luonnollisesti kasinoon ja siellä on striptease-esitys ja siellä on vanha muija on siellä, mutta siihen ei vielä kajota tässä kohtaa, kun se sitten tulee siis noppakusetus tulee ja sitten se puuttuu siihen ja järjestysvalvojat sitten tulee väliin ja tulee kauhean joukkomylly ja se ottaa sitten kunnolla kuonoonsa siellä, sillä se viiletään sen vatsa auki sun muuta, että opetukseksi ja heti kun hän sitten parani, niin hän meni sitten käymään taas uudestaan siellä, mutta ainoa vain tämä kakkosnelonen mukaan. Joo, tai siis semmoinen erotus tuossa, että siis vanhassa se meni suoraan sinne, se, heti kun se pääsi sairasta meni kostaan, tai toipui. Mutta tässä siihen tulee vielä lisäkatalyyttinen se, että sen joku pikkuveli, niin se saa yliannostuksen sieltä. Ja sitten se saa kuulla, että kasinon nämä turvamiehet diilaa siellä kamaa. Ja sitten se ottaa sen kakkosnelosen ja sitten se menee sinne riehuimaan. Ja sitten, se saa syytteet sieltä luonnollisesti ja sitten oikeudessa käykin semmoinen kummallinen käänne, että valamiehistö on sitä mieltä, että hän ei ole syyllinen, että hän on ollut oikeudenmukainen. Ja sitten heti seuraava kohtaus, niin se on jo seriffi. Se ei ole seriffi. Siitä on tullut sitten... Ja alkaa ahdistelemaan sitä kasinon pomoa. Joo, alkaa ahdistelemaan kasinon pomoa ja sitten kaikkia näitä diilereitä. Ja sitten melkein seuraava kohtaus onkin siellä, että kun ne äijät tulee ammuskelemaan sitä poliisilaitosta tällä ja se ampuu ne ja sitten se lähteekin sinne mikä se on se myllylle tällä, missä sitten on... Viljasen siilo. Niin, Viljasiilo, missä on tää rikollisten huumepesä, niin siellä... Siis tää on ihan vitun lyhyt elokuva. Vähän yli 70 minsaa siis niin kuvamateriaalia. 10 minuuttia lopputekstejä, mutta siinä lopputekstit tulee niinku 71 minuutin kohdalla. Että niinku, tää on niinku tosi poikkeuksellinen näin uudeksi elokuvaksi, kuinka lyhyttä. Ja siis tällainen niinku ison profiilielokuva, että niinku, kuitenkin niinku ison studioelokuva ja isoja tähtiä on. Vaikka tämähän on nyt Rockin, oliko tää 4. elokuva sitten? No oli niinku Scorpion Kingit ja mitä siinä oli? Joo, Muumiopaluu, Scorpion King ja sitten se Welcome to the Jungle. Joo. Ja sitten tuli tämä. Joo. Mutta niin kuin, todellakin tämä on ihan nysä elokuva ja me katsottiin jopa ne poistetut kohtaukset. Mutta ei nekin oli minuuttia. Joku minuutti, että ne ei olisi paljon auttanut tätä. Mutta toisaalta täytyy sanoa, että okei, tämä on aika ytimekäs. Joo, siis tämä tulee ja vetää. Siis tässä ei turhia jaariteltu, sanotaanko näin. Joo, ei tosiaan. Ja kyllä mä jäin niinku... Kyllä tosta olisi nyt voinut sitä loppumähinän pohjustelua nyt edes hetken katsoa. Niin vähän niin kuin edes niin kuin pedata sitä, että okei joo. Se vaan tuli. Että olisi vaikka semmoinen tyypillinen kohtaus, että ne olisi ollut Johnny Knoxvillen kanssa, että okei vittu mennään steakhouttaan. Sitten ollaan kiikarilla kattelua, että sitten näkyy, että äijä menee, että okei siellä on 7 varttia. Tuolta tulee huumeita, nyt me tiedetään. Sitten käydään hakemaan aseita. Joo. Mutta ei mitään, se menee suoraan sieltä, että ai vittu mua ammuttiin, okei vittu mä menen tappaa ne kaikki ja sitten menee autoon ja suoraan joo, ja sitten se pahiskin vittu ryönsi paikalle, se ei edes yrittänyt karkoa, että se pääpahis sinne. Ja se on se äijä, sä sanot sen nimen, mä en sitä muista ikinä, se on niin tuttu äijä. McDonough tai joku vasta, McDonough tai Neil McDonough. Joo. Siis se on niinku ihan vitumainen leffassa, niinku, aina se kusipääjä. No siis muun muassa Minority Reportissa semmoinen kusipääkyttä. Joo. Että tästä siis tää on ihan ok. Tässä on hirveän vähän niinku sanottavaa oikeastaan. Että niinku, ei tässä ole mitään niinku, mikä mun mielestä niinku, olisi erityisen niinku, kiinnostavaa tai niinku, nousisi jotenkin niinku, yläpuolelle. Vai onko sun mielestä? Ei. Ja sitten tosta kyllä huomaa, että ne oli laskenut tosi paljon sen verran, että tää menestyy.
koska tämä tarina jäi silleen, että niin kuin ihan selvästi oletettiin, että jatkoa on tulossa, mutta ei sitten tullut. Tai tuli, mutta TV-muodossa ja ne 2 muuta DVD:tä on yllättävän kiven alla, että ei löytynyt. Niin. Mä tiedän, että ne on Nordiccina julkaistu ne 2 jatkoa, mutta vittu. Eikö siinä näyttele Buford T. Busser ja sitten Kevin Sorbus? Niin, siinä on Kevin Sorbus, eli tää Herkules. Niin, Kevin Sorba. Niin. Joo, mutta niitä me ei olla nähty, eikä me nyt niitä tämän videon puitteissa aleta katsoa, koska on liian harvinaisia Suomi DVD. Eikä mä ihan suoraan sanottuna, mä en usko, että me menetetään nyt ihan kauheasti. Eiköhän me olla käsitelty nyt aika pitkälti nyt tämä. Ja hieno kokemus oli. Tosiaan, että tää oli vaan semmonen klassinen, että 1 vitu hyvää, sitten 2, 3 ihan paskaa. Ja remake taas vähän nosti sen taas silleen, mutta ei se niinku kuitenkaan, tiiäksä, en mä sitä Rockin parhaimmistoon kanssa saa. Että kyllä mä niinku mun mielestä Rockin paras leffa on Faster. Ja Faster ja sitten ei tää kyllä digimainkaan siihen. Onko sä sen Baymatchin kattanut? En ole. Kato Baymatch. Okei. Kyllä mä tiedän, että mä varmasti tuun tykkään, koska se on varmaan kalkkuna. Kyllä ne saa nauraa Joo. Mutta hei, semmonen vielä tiukka kysymys loppuun, että miten sä rankkaisit nää, jos puhutaan näistä 4 elokuvasta? 1, remake, 2 ja 3. Joo. Kyllä munkin täytyy sanoa, että kyllä tää remake menee ihan niinku ytimekkyydellä ja sitten lyhyydellä. Se on niin saatanan suora leffa. Niin. Siis silleen, tässä ei jaaritella, tässä mennään ja tässä on myöskin tää seksikohtaus, on paljasta pintaa näkyy, se on todella hyvän näköinen. Ja se tosiaan niin, että vähän miinusta noihin vanhoihin. No ei 1 se oli mun mielestä ihan perusteltu, mutta 2 ja 3 molemmat oli aika pitkiä filmejä. Tää on sitten etenkin se 3 pituus. Joo, se oli murskaava kyllä jo. Ja ehkä justiin tää remake on ottanut, että joo vittu nämä vanhat on kyllä niin pitkiä. Tehdään tää lyhyemmin. Otetaan kässäristä silleen niin. 10 sivua pois. Ihan sama mitä. Me ei tarvita tolla. Ei tarvita. Etenkö kuka vittu nyt pohjustaisi lopputappelu, sillä ei mitään järkeä. Ei mitään, joo. Alright, arvosana. Mitä sanot? Mä annan 3 tähteä. Joo. Se on muista varmaan ainoa niin kuin, mitä tälle voi antaa. Että vaikea kyllä kuvitella, että joku antaisi 4 tähteä tälle, mutta ei tää nyt kyllä mun mielestä ansaitte vähempääkään. Että kyllä tää on ihan menevä ja just semmonen, tiiäksä, krapulapäivän filmi. Todellakin. Että niin pistää se pyöriin, tää ei kestä kauaa. Jos sä nukahdat sinne kesken, niin et sä menetä. Niin. Ja kyllä jos halvalla löytyy toi Blu-ray malli, niin kyllä mä sen sitten kyllä tuohon hyllyyn laitan, kyllä mä varmasti katon sen uudestaan. Niin, eikö sä sano, että se on harvinainen? Joo, ei näy. Eli siis onko se Nordicin vai Suomi? Mun mielestä Nordic. Joo. Ei tosiaan, mutta näitä kyllä oli monta kuin 5 tähden leffadivarista. Niitä oli rivissä kyllä monta näitä DVDtä. Helvetin yleinen DVD. Joo, mä sitä Villellekin sanoin, että mä käyn ensimmäisessä kirpparilla, niin varmaan löytyy, mutta hei, tällä kertaa ei Hervannasta löytynyt. Alright, hei se siitä tästä hommasta. Kerro, onko sä nähnyt nämä elokuvat ja innostiko tää yhtään katselemaan? Kyllä. Ja kertokaa, mitä mieltä te olette näistä. Paina tykkää ja tilaa kanava. Me mennään jatkamaan toiminnan tammikuuta.